Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Suomenkielisen toimituksen Asiaa ja ajankohtaista alkaa. Aiheitamme tänään. Vapaa kilpailu on normaalia talouselämää. Suomen uusi presidentti, Norjan Lapin suomalaisvähemmistön kohtalo, naisen 11 käsky sekä kirjojen kustannustoiminta kansallisilla kielillä. Aiheiden parissa seurassanne on studiossa toimittajana Matti Posio. Aluksi talousasioihin ja puhumaan kehittyvästä markkinataloudesta. Tänään päättyi Kilpailu markkinataloudessa -niminen seminaari, jota pidettiin 8.–9. päivinä helmikuuta Petroskoissa. Seminaariin osallistui ekonomisteja, laki- ja liikemiehiä, eri ministeriöiden edustajia ja virkamiehiä Karjalasta sekä Suomesta. Pyysimme kertomaan vaikutelmistaan ja ajatuksistaan suomalaisia ekonomisti Seppo Reimavuon ja lakimies Riitta Ryhäsen. Seminaarin tarkoituksena on antaa valmiuksia hoitaa kilpailulain nojalla kilpailurajoitustapauksia ja kertoa toisaalta sellaisesta kehityksestä, mikä Suomessa on tapahtunut, kun ollaan siirretty sääntelytaloudesta vähitellen asteittain kohti markkinataloutta. Eli haluamme avoimesti kertoa, mitä kilpailulla voidaan saada aikaan. Karjalan tasavallan antimonopolikomission tehtävä on kahtalainen. Toisaalta pitää edistää ja tukea uusia talousrakennelmia Karjalan alueella ja toisaalta sitten estää kilpailurajoituksien voimassaoloa. Nyt keskeinen tehtävä on tämä uusien talousrakennelmien edistäminen, eli viranomaissäätelyllä ei saisi estää uusien yrittäjien alalle tuloa. Nythän Venäjän federaatiossa on ongelma historiallisista syistä, että useilla toimialoilla on vain yksi yritys. Ja tämä demonopolisointi on keskeisellä sijalla, että luodaan suotuisat edellytykset uusien yrittäjien alalle tulolle ja kilpailu on vaan niin kuin keino saada sitten lisätehokkuutta aikaan. Että kuten Riitta sanoi, niin voisi sanoa toisinpäin, että jos kilpailua ei ole, niin hinnat tuppaa tulee liian korkeaksi ja sitten toisaalta ei tule uusia tuotteita. Joo, markkinointihan se on oikea mies oikealla paikalla oikeaan aikaan. Pitääkö se paikkaansa täällä Venäjällä? No mä luulen, että Venäjällä juuri tällä hetkellä ehkä suurin ongelma on juuri tämä monopoliyritysten merkittävä vaikutus talouteen ja kyllä me Suomessakin itse työskentelee määräävän markkina-aseman yksikössä, niin siellä hyvin merkittävä ongelma on se, että monopoliyritykset käyttävät väärin tätä markkina-asemaa, se pyrkivät saamaan kohtuuttomia voittoja ja pitemmällä tähtäimellä tätä monopolivoimaahan ei voida vastustaa muuta kuin sillä, että sallitaan alalle tulo, eli ruvetaan purkamaan niitä rakenteita, jotka mahdollistavat monopolien olemassaolon. Suomen presidentinvirkaa hoitaa siis maaliskuun alusta tämä mies, sosiaalidemokraatti Martti Ahtisaari. Ahtisaari sai sunnuntain vaaleissa 54% kaikista annetuista äänistä. Hän voitti kilpakumppaninsa puolustusministeri Elisabeth Rehnin 250 000 äänellä. Ahtisaari ei ole aiemmin luonut uraa Suomen politiikassa. Ammatiltaan hän on ulkoministeriön virkamies, valtiosihteeri, jonka erikoisalana ovat kansainväliset asiat. Yhdistyneiden kansakuntien palveluksessa Ahtisaari on työskennellyt alipääsihteerinä sekä johtanut Namibian itsenäistymisprosessia 80-luvun lopulla. Viime kesänä Ahtisaari johti YK:n Jugoslavia-konferenssin työryhmää Bosnian Herzegovinan rauhanneuvotteluissa. Ahtisaari lupaa johtaa Suomen politiikkaa avoimempaan, suvaitsevaisempaan ja kansainvälisempään suuntaan. Ahtisaari tahtoo, että Suomi on Euroopan unionin jäsen viimeistään vuonna 1996 ja että Venäjä ei jäisi syrjään Euroopan yhdentymiskehityksestä. Syntyjään Ahtisaari on viipurilainen ja iältään 56-vuotias. Martti Ahtisaari on järjestyksessä Suomen 10. presidentti. Tehtävässä hän seuraa virkaa 12 vuoden ajan hoitanutta Mauno Koivistoa. Kostamuksen rikastuskombinaatti päästää Kuittijärven latvavesiin 15 miljoonaa kuutiometriä käsittelemättömiä jätevesiä.
Ahvenjärven alueen vesi on jo nyt monin paikoin laadultaan käyttökelvotonta. Piirineuvosto ja luonnonsuojelijat vaativat kombinaattia luopumaan hankkeestaan. Tilapäisesti kombinaatti onkin luvannut pidättäytyä päästöistä, mutta lopullista päätöstä asiasta ei ole tehty. Karjalan ministerineuvoston myöntämä päästölupa lyö korvalle suomalais-karjalaista ympäristöyhteistyötä. Kostamuksen kaivoskombinaatin rikinpoistolaitteet on hankittu pääosin suomalaisin varoin. Suomen ympäristöministerin Sirpa Pietikäisen on tarkoitus vierailla Kostamuksessa maaliskuussa. Ette tainneet tuntea. Hyvä, kun mä itse tiedän, kuka mä olen. Me todella viihdytään täällä. Vai mitä, Kivi? Niin hän on Kivi. Me tavattiin heti ensimmäisenä päivänä. Mä en halunnut heti mennä yleiselle rannalle. Joensuun kaupunginteatteri toi alkuviikosta Petroskoihin englantilaisen näytelmän Naisen 11 käsky. Vaikka järjestäjät kantoivat Suomesta mukana oman kivenkin, oli suurin urakka esityksen ainoalla näyttelijällä Riitta Piirosella. Herranen aika, Naisen 11 käsky. Sinun tulee tarjoilla jauhelihaa herrallesi joka torstai, sillä herra ei jätä rankaisematta sitä, joka hänen jauhelihansa unohtaa. Eli tämä nainen Riitta Piironen on näytelmässä siis Shirley Valentine, sen jälkeen mennyt naimisiin ja muuttunut Shirley Bradshawksi. Ja hänen elämänsä on tylsää, hän puhuu seinille. Aika lailla se varmaan tällä hetkellä on monen naisen kohtalo, ja varsinkin just yli 40 naisten tai keski-ikäisten naisten, koska ainakin meillä, ja niin nimenomaisesti meillä, koska nyt meillä on vasta yksi näytös tästä takana täällä Petroskoissa, naiset ovat ottaneet sen äärimmäisen henkilökohtaisina asioina ja semmoisina asioina, jotka ovat hyvin heille niin kuin ajankohtaisia. Me on tehty tämä meidän omaan pieneen teatteriin ja tehty Suomessakin vain muutama keikka. Mutta kyllä me sitten kun Shirley on näytelty loppuun, eli että kun tuntuu, ettei yleisö enää riitä, niin me kyllä on suunniteltu jo seuraava juttu, joka myös käsittelee naisen elämää. Sanokaa sitten vielä se miehen 11 käsky. Ymmärtäkää naisia. Tai oikeastaan oppikaa ymmärtämään. Karjalan Vihreä liitto ja Karjalan ympäristönsuojeluseura kokoontuvat ensi viikonloppuna 5. konferenssiinsa Segejan piirin Nadvoitsaan. Seminaarin teemana on yhdentyminen tulevaisuuden nimessä. Nadvoitsa on ekologisen katastrofin alue, jossa selvästi näkyy luontoon kohdistunut paine ja vanhentuneen teknologian pitkäaikaisen ja järjettömän käytön tulos. Vihreiden konferenssissa vierailee myös Suomen vihreiden puheenjohtaja Pekka Haavisto. Ja nyt jatkamme toimittaja Reino Rugojevin maanantaina aloittamaa keskustelua Karjala-kustantamon julkaisutoiminnasta kansallisilla kielillä. Viime viikolla kuvausryhmämme kävi Karjala-kustantamon suomen kielen toimituksessa. Esitimme muutaman kysymyksen toimittajalle Milja Hytille. Saatteko te jotakin apua tai tukea Suomessa toimivilta kirjallisuus- tai kustannusjärjestöiltä? Niin, saamme. Yleensä Venäjän suomensukuisten kansojen identiteettiä ovat valmiit tukemaan myös naapurimaan Suomen edustajat. He ovat laatineet toimenpideohjelman Venäjän suomensukuisten kansojen ja niiden kulttuurien tukemiseksi. Ja tässä työssä ovat jo mukana Kastriinin seura ja suomalaisen kirjallisuuden seura. Tuen kohdekielet ovat lähinnä Pohjois-Karjala, Livi, Tverin-Karjala ja Vepsä. Kastriinin seura onkin jo siirtynyt rahaa Karjala-kustantamon tilille nimenomaan Ludmila Melentjevan tämän vepsänkielisen soitoinen nimisen kirjan julkaisemiseksi. Ja kiitoksemme heille tästä rahasta. Ja haluaisin tässä myös kiittää kaikkien vepsäläisten nimessä kustannusosakeyhtiö Otavan johtaja professori Heikki Reenpäätä ja Kastriinin seuran pääsihteeriä Urpo Ventoa heidän tehokkaasta toiminnastaan tämän asian hyväksi. Tämä suomalaisen osapuolen laatima ohjelma jo on inspiroinut vepsän ja karjalan kielellä kirjoittavia tekijöitä toimimaan nopeasti. Niinpä Niina Zaitseva on tuonut tänne jo monta käsikirjoitusta.
jotka odottavat julkaisuaan. Ja myös Pekka Zaikov on tuonut lukukirjan 3. ja 4. luokalle Pohjois-Karjalan Murteella. Ja kun tekijät tulevat saamaan jotain rahaa työstään, näitä stipendirahoja, niin totta kai he ryhtyvät vielä nopeammin toimimaan. Ja kiitos heille, sillä he uhraavat kaiken vapaan aikansakin tähän työhön. Toivottakaamme heille menestystä tällä alalla. Olipa kerran Pohjolan maa, jossa valtaväestön seassa eli pieni vähemmistö suomea puhuvia suomalaisia. Valtaväestön painostuksesta johtuen suomalaiset eivät uskaltaneet puhua omaa kieltään kadulla, kaupoissa, kodeissakin kieli jäi, koska kouluissa sitä ei lapsille opetettu. Nyt siinä maassa enää vain vanhat puhuvat suomea ja hekin huonosti. Useimmat nuoret eivät edes tiedä omista juuristaan suomalaisuudestaan. Se kaukainen maa on nimeltään, yllätys yllätys, Ruija eli Norjan Lappi. Vieras Norjasta edustaa Norjan kveenejä, Norjan Lapin kveeniliittoa, sen puheenjohtaja Björnar Seppola. Kerro ihan ensimmäiseksi meidän katsojillemme, että millaista kansaa ovat kveenit? Kveenit, se on vanha norjalainen nimitys näille suomalaisille, joka on asunut merenrannikolla siellä pohjoisessa. Sillä rannikolla, joka yltyy Murmanskin alueelta ja Pohjois-Norjan alueella. Kyseessä on siis Norjan Lapin vähemmistökansa, ja vähemmistökansoistahan täällä Karjalassakin on paljon kokemusta. Millainen on kveenien asema tänään? No, kveenit ovat menettämässä kieltään, suurin osa niistä. On ollut sodan jälkeen semmoinen kehitys, niin kuin minä näen täällä Karjalassakin, että nuoremmat kansaa ja väestöä eivät puhu suomea niin kuin ennen. Tämä kehitys alkoi sodan jälkeen. Meillä ei ole ollut kouluja, missä on opetettu suomea lapsille. Suomi on ollut vaikea puhua sitä ääneen Norjassa. Enemmän koteissa puhuttu. Ja sitten tuli sen kehitys, että lopettivat puhua nuorta väkeä suomea, kun ne hävetti puhua siitä ulkona. Ja meillä on sitten kieli on menettämässä kokonaan. Nyt on uusi kehitys siinä, että elvytetään kieltä, yritetään. Sen väestö, joka puhuu suomea, on suurin osan yli 40-vuotiaita. Mutta nyt on, ja 40 ja 20 välillä ei ole monta, joka saattaa suomea. Nuoret nyt on nousemassa taas. Ja paljonko kveenejä on tällä hetkellä? No, jos ajattelen etnisesti, voi olla noin 40 000, jopa 60 000. Jos ajattelen, mutta monta niistä eivät itse ole tietoisia, että ne ovat suomalaisia, ne eivät halua tunnustua sitä, koska vielä on häpeä olla ei-norjalainen. Kun Petroskoin tiedeakatemialla vierailut Björnar Seppola vuonna 1974 tahtoi aloittaa suomen kielen opetuksen kotipaikkakunnallaan, hän sai kimppuunsa nuoret ja innokkaat turvallisuuspoliisin upseerit. Kansallisasioihin me palaamme vielä perjantain lähetyksessämme. Tässä olivat kaikki aiheemme tänään. Lähetyksen päätteeksi sääennuste lupaa Karjalaan yhä vain kovenevaa pakkasta. On siis syytä juoda lämmintä teetä, levätä paljon ja muistaa kaikki tarpeelliset vitamiinit. Tasavallassamme on odotettavissa vaihtelevaa pilvisyyttä, paikoin heikkoja lumisateita. Ilman lämpötila tasavallassa yöllä 22–27, paikoin 32–37, päivällä 20–25 astetta pakkasta. Laatokan Karjalassa 17–22 astetta pakkasta. Petroskoissa yöllä 22–24 ja päivällä 20–22 astetta pakkasta. Perjantaina on odotettavissa kylmää säätä, lauantaina pakkanen lauhtuu ja odotettavissa on voimistuvaa lounaan ja lännen välistä tuulta.